Miten päästä eroon hyttysistä? Ratkaisu on Mosquito Magnet hyttysansa. Miten se toimii? Hyttynen löytää ihmisen hiilidioksidin, lämmön ja ihmisen tuoksun avulla. Vain naarashyttynen pistää, koska se tarvitsee verta lisääntyäkseen. Mosquito Magnet vapauttaa hiilidioksidia, lämpöä, kosteutta ja ihmisen tuoksua jäljittelevää ainetta. Ansa imee hyttyset sisälleen verkkoon, jossa ne kuolevat parissa päivässä. Jokainen pyydystetty hyttynen on poissa pistämästä ihmistä ja lisääntymästä. Yksi hyttynen munii jopa 300 munaa. Verkkoon mahtuu noin 30 000 hyttystä. Ansa asennetaan hyttysten kehittymispaikkojen ja ihmisten oleskelualueiden väliin mahdollisimman tuulettomaan paikkaan, esimerkiksi metsän reunaan. Mosquito Magnet houkuttelee hyttysiä luokseen, joten se on sijoitettava vähintään 10–15 metrin päähän ihmisten oleskelualueilta. Jo muutaman päivän kuluttua voit nauttia kesästä ilman hyttysiä. Ansa pidetään käynnissä koko hyttyskauden ajan, koska uusia hyttysiä syntyy läpi kesän. hyttysansa.fi